hyvää päivää. Se olisi nyt sitten 26. lokakuuta. Ja ollaan tässä lähdössä käymään Yli-Iissä. Sain muutama kaverikin mukaan. Yksi lähti tästä Tyrnävältä ja yksi hyppää vielä mukaan tuolta Hämeenjärven kulmilta sitten. Niin käydään katselemaan vähän tuolta TET3-reittiin muutosta. Tai ei mitään. Tervetuloa tälle videolle. Lähdetään katsomaan mitä Yli-Iissä on ja takaisinpäin tullaan sitten vähän omia polkuja ja katsotaan mitä sinne on sattunut löytymään. Mä tohon pistin ja sieltä tuli vähän kommenttia, että saattaa olla suota tarjolla, niin ihan mielenkiintoilla katsotaan, että miten nämä omat reitit taas osuu, että onko sillä suota vai ei. Ja ihan hyvä, että on muutama nostokaveri sitten mukana, jos sillä suota sattuu olemaan. Eiköhän lähetä sinne Yli-Iihin päin. Talvi alkaa tulemaan, piti pistää nää vaijapussit, kun nää nyt oli jossain videolla joku sanoo, mutta nää kaavapussit pistin paikalleen, niin ei tarvitse palella. Saa ihan näillä kesähanskoilla ajella edelleen, se on ihan mukava. Sitten mä laitoin ton KTM oma kahvalämmittimen tähän pyörään. Mulla tässä oli ne Oxfordit, mutta ne pätki, ne ei toiminut, niin vanhasta pyörästä oli purettu nyt nää pois, niin laitoin tähän. Täytyy sanoa, että kyllä on todella hyvät nää KTM omat kahvalämpärit, että maksaa kyllä ihan tolkuttoman paljon, mutta kyllä on niin lämpimät, että ei mitään rajaa, että ihan ykköstehollakin niin nytkin tuntuu, että on ihan riittävästi lämpöä käsin. No joo, eipä tässä. Jatketaan tätä Pikkaralan tietä ja siitä Juurussuon tielle, niin siinähän se menee. Jos muutenkin haluaa välttää tuommoista pehmeätä hiekkaa, eikä se ole omaa suosikkia, niin tän pystyy tosiaan kiertämään tästä isoa tietä pitkin. Tää on ihan hauska tää isokin tie. Joo, siellä tulee tää Sangin suulle ja tämähän on niinku nyt todella huono homma tässä reitillä nykyään, että ei päästä enää tuota Sangin suun alueelta läpi niin kuin ennen, vaan se koko aluehan on nyt sitten luonnonsuojelualuetta, joten tässä tulee nyt jonkun verran sitten tuota asfalttisiirtymää, että pääsee tuonne jääliin. Mutta sille ei nyt mitään voi. Jos tää otettaisiin pois tästä näin, niin lähimmät soratiet olisi sitten jo, menisi sitten aika kauas oikeastaan Oulusta, ja itse ainakin ajattelen niin, että se on hienoa, että tää reitti menee tästä Oulun läheltä. Pääsee niin sanotusti reiteille tästä ihan Oulun lähistöltäkin. Ei tarvitse lähteä mihinkään 50 kilometrin päähän ajelemaan. Jahas, päästiin tän Nurmeslehdon tielle, eli nyt ollaan tässä TET-reitillä ja aivan niin Hämeenjärven eteläpuolella. Tästä alkaa tosi hauskaa pätkiä tuossa Hämeenjärvelle, kun päästään sinne, niin se menee tätä reittiä ja sitten on vielä niin semmonen pieni metsäautotie, mikä on tosi hieno. Niin nää on kyllä niinku ehdottomasti semmosia, mitä kannattaa käydä ajamassa. Ja silloin kun on kesä, niin tässä nyt pikkusen huonommallakin kumilla kyllä pärjää, että nyt on pikkusen tällainen, sanotaanko nyt, että jonkun verran märkää ja muuta, niin tässä ehkä voi olla ihan hyväkin olla sitten pikkusen pitävämpi kumi kuin ihan sliksi. Hirveän syviä monttuja tähän on tullut, että se kannattaa kans ottaa huomioon, kun täällä on ajelee. Täällä on jotain metsämiehiä. Täällä on tosiaan ihan mukavalla paikalla mökkiä, mutta toki pitää olla kyllä maasturi, että pääsee. En mä lähtisi ihan matalalla autolla tuosta ajamaan. Onpa kyllä. Siinä olisi takapuskuri. Joskus tommosia
joissain merkeissä on aika harvinaisekin nuo. Saa enää uusia puskureita, niin ehkä tosta sitten löytyisi. En tiedä minkä auton oli. No niin, kaikki on saatu mukaan. 500 se Tuomo oli liikkeellä. Se tulikin täältä justiinsa äsken, että siinä mielessä tuttua polkua hänelle. Täältä näkyy. 500 on ruoppinut koko tien täältä näin. Ei ihan hirveä lujaa kyllä siltikään, koska täällä saattaa joku aina tulla vastaan. Vähän tuolta ylärekisteristä kuitenkin herätellä pyörää. Tuossa justiinsa kehuttiin, että kuinka hyvä ilma tuli. Ei oo kovin kylmä ja itelläkin on kyllä 2 merinovillapaitaa täällä alla, niin tuntuu heti, että tulee lämmin tämmöisessä pienessä ajelussa. Täältä on tultukin. Täällä on kunnon töyssy. Patikkoa saatu aikaiseksi. No nyt ollaan tässä Hämeenjärven vieressä, se on tuossa oikealla puolella, ei toki näy tänne. Sekin on täynnä noita mökkejä tuo ranta, niin eipä se tähän reitille sinänsä näy. Tuolla on toinenkin reitti, mitä olen pohtinut tässä näin. Kaveri sitä sanoi, että siitä pitäisi päästä ajaa, mutta tääkin pitää tulla ensi kesänä tutkimaan sitten tähän vähän tarkemmin vielä, että mitä täältä löytyy. Tälläkin alueella menee näitä teitä monessa suunnassa, niin se on ihan hauskakin käydä vähän ajelemassa. No niin, sitä päästiin tänne Hetekankaan tielle ja tää on vähän tämmöstä isompaa tästä alkuun, mutta se siitä muuttuu vähän pienemmäksi soratieksi sen jälkeen. Täällä on nyt paljon ajettu vissiin puuta ja muuta, niin sen takia on tätä tietä tässä levennetty huomattavasti. Mutta tuossa seuraavalla, kun se tulee pienempi pätkä, niin siinähän on sitten taas se sama ongelma kuin tuolla aikaisemminkin, että siellä on aika paljon vesilammikkoa tarjolla. Nyt tästä pienenee tää tie, niin täällä alkaa tulee saman tien semmosia lammikoita, että tietää, että housut kastuu ja kengät kanssa. Alkaa tuo kiviä näköjään tuohon esille. Täällä onkin hirvestäjiä täälläkin. Ei siellä tainnut justiinsa olla kesken mitään, kun oli makkarapaisto kesken. Onkomon selän tie. Ehkä. Aika vaikeita nimiä. Anyway, tästä tosiaan eteenpäin mennään ja
Tääkin on vielä tämmöstä isompaa tietä, mutta tossa sit kun kääntää tuonne vasemmalle näkyy tuossa reitissä, niin sieltä alkaa ne hauskat pätkät. Paljon on ollut nyt noita metsästäjiä, tuossa tuli vastaakin muutama auto, niin varmaan etsivät vielä niin sanotusti asemia sitten. Rajakankaan tie. Aika isolla tiellä tämäkin oli, ei tämä vielä muuttunutkaan. Näin se muisti tekee vanhalle Tepposia. Tietä mitä reittiä on ajanut niin monta kertaa, mutta muistin, että tässä se olisi muuttunut, mutta ei sitten. On tää pienempää kuin tuo äskeinen sen puoleen, mutta muuttuukohan tää ihan lennossa sitten vai kääntykö tämä vielä? Okei, siellä on vasta tuolla myöhemmässä vaiheessa. Pari kurvia vielä. Mikä Liippaan tie? Liippaan tie, selvä juttu. Nyt päästiin tämmöiselle pienemmälle tielle, niin oikein hauskaa pätkää tämä näin. Ja tää menee nyt sitten sinne voimalaitoksen nurkille. Kelpaa ajella. Tässä on kerran ajanut suoraan melkein tuonne tossa kurvissa. Siitä vähän ilmaakin vähän. Tulee tähän voimalaitokselle. Onpa tää kyllä hieno pätkä. Näitä teitä menee tässäkin ristiin rastiin, että kelpaa kyllä ajella. Mutta mä oon enemmän tommosen pienen metsäautotien ystävä kuin tämmösen ihan ison tien, mutta se on, jos matkaa lähtisi ajamaan, niin tuommoista tietenkin, niin siinä se matkanopeus on vaan alhainen, kun se muutenkin on yleensä sitä 50 kilometriä tunnissa, kun lähtee reissuun, niin saati sit, jos on tollaista pitkän matkaa, niin sittenhän se tippuu siitä entisestä. Tullaan tähän risteykseen, missä nykyinen reitti lähtisi tuonne vasemmalle. Ja me lähdetään nyt tänne oikealle tästä näin. Jonkun matkaa tästä oikealle ja sitten lähdetään noin 13 kilometriä vaan tää muutos, eli ei oo pitkä. Asfalttiahan tähän tulee aina väkisinkin vähän matkaa, sille ei mitään voi. Saapa nähdä, että onko täällä hirvestys menossa. Tuossa luki, että hirvemetsästys käynnissä. Katsotaan, että ollaanko tässä tiedä sille, että ei viitti ajaa.
Täällähän on enemmänkin, heilutettiin kättä vaan, että menkää ohi. Täällä on makkaranpaistatuletkin olisi valmiina jo saatavilla. Nyt käännetään tonne vasemmalle, niin olisikohan siinä sitten vähän pienempää tietä. Tässä menee tämän linjan alla, niin tää on ainakin ihan hyvä kuntoista tietä. Tästä jostain pitäisi kääntyä vasuri. Menee vähän pienemmäksi tieksi nyt sitten. Joo, nyt menee mukavaksi. Jaha, sitten on vettä. Vettä vähän enemmänkin tähän näin. Täälläkin on auto. Onko sitten jotain marjastusta ehkä vielä olemassa sitten? En tiedä. Tuoltakin olisi ihan hyvän näköistä polkua. Mä oon tässä noita hirvitornia tässäkin, että voisi olla hirvihommia täälläkin sitten. Auto menee tuossa eessä, niin sehän voi olla kans että täällä vielä jotain passipaikkoja etsitään. Terve! Oltais menossa tosta tonne päin, niin saadaanko ajaa tuonne? Joo, mä ajattelin, että teillä ei ole siellä mitään passi päällänsä. Ei oo. Joo. Ai kun nättiä maisemaa. Tämä on just tosiaan sen takia näin, että päästäis sieltä asfaltilta pois, niin kyllä mä tämmöstä ennemmin tähän reitille laittaisin sitten kuitenkin. Ja tässä ei tosiaan talojakaan ole, niin ei häiritse ketään. Tossa kohta tulee toi silta, tai toi joki ainakin. Katsotaan nyt sitten miten se silta näyttää. Mä en mitenkään muista, että siinä olisi ollut mitään ongelmaa viime kun mä siitä ajoin. Melkoisen mutasta on jo jollain autollakin. Tästä on menty, että ei tässä kyllä pitäisi olla minkäänlaista ongelmaa. Ei tässä on pikkuinen, ei tässä ole mitään siltaa, tässä on vaan... No tuolla on tommonen, mutta... Tästä voi mennä suoraan ylitse, eihän tässä kai mitään se... Ei kai. Kuinka syvä tää on? No niin. Oli siinä aika paljon. Koko puolun metriä. Kun mä Kytkin koppaa. Häh? Kytkin koppaa asti. Niin oli. Se tuntuu vaan, että siinä on paljon. Siinä ei paljon pysähtyä. Ei. Täällä on vähän paljon. Joo. Reippaasti vaan. Oi! No niin. Ei oo tälle myöhäissyksynäkään näköjään läpipääsemätön tai mahdoton este tuo, että eiköhän tähän reitti voida pistää. Aha, sitten on vähän liejua. Mutta niin kuin sanottu, niin tässä on kyllä autoja nytkin ajanut, että
Tietenkin joku maastoauto on hyvä olla, niin ja näin me olemme takaisin TET-reitillä taas, joten tällainen pieni mutka tähän tulisi. Sitten ei muuta kuin kotia kohti. Nyt on sitten tosiaan semmoista reittiä, minkä piirtelin tuossa eilen vaan illalla ja ei mitään tietoa, että mitä siellä tulee. Mutta kyllä se tästä selviää sitten, kun ajellaan vaan. Otetaan niistä herkkupaikoista. Sitten tässä tosiaan, en nyt tiedä kuinka hyvin aina näkyy näissä kartoissa, mutta tuolla noin näkyy toi violetti viiva, niin sinne pitäisi päästä ja siitä lähdetään sitten kotia kohti. Kyllä täällä metsästäjiä riittää ihan sama mille tielle lähtee, niin aina on metsästäjä ja poppoa paikalla. Mutta joo, violetille reitille päästy ja tää on nyt mikä? Martimojoen tie. Tämmönen näin varmaankin. Martimojoen tie se on, joo. Kattellaanpa nyt tosiaan mitä täältä löytyy. Tuossa Tuomo oli kulma ajellut tässä ja sanoi, että siellä on hienoa pätkää tulossa, kun mennään se pienien lampien vierestä ja muuta. Niin nyt sitten itse jännityksellä ja mielenkiinnolla odotan, että kuinka hienoja paikkoja sieltä löytyy. Suoraan riittää. Mutta vähän on saatu mäkiä matkan varrelle kuitenkin, niin se on ihan mukava. Ei tarvitse ihan luotisuoraan kuitenkaan mennä sitten siinä mielessä. Pyöräilijätäkin oli osuut tähän reitille, niin ei ihan yksin tarvitse olla. Ja oikealle päin tästä näin. Nyt varmaan vaihtui tien nimi joksikin muuksi, en tiedä. Satulankankaan tie. Oikein mukava pienempää tietä. Nyt päästiin hieman tämmöiselle hiekkamaisemmalle tielle, niin tätä onkin mukava ajella. Aletaan lähestyä niitä lampia, mistä oli puhetta, niin tää maasto muuttui tämmöiseksi. Ei ole enää ihan niin kovainen soratie, vaan on tämmöistä hiekkapohjaisempaa. Tässä pitäisi olla jotain lampia sitten. No tuossahan niitä on. No, joo. Hienoa aluetta. Mukana ihan uimiseen sopivia vai mitä lampia ovat. Siellähän meistä tuolla alempanakin ihan hyvää polkua, pitäisi mennä sinne ajamaan. No, nyt ollaan tiellä, niin ollaan tiellä. Tänne päin. Mitäs tässä lukee? Painorajoitettu silta. Siellä on ihan taloja ja
Hauskan näköinen paikka oli. Vielä tulee isoja lampia tässä eessäkin päin. Iso saari, jaahas. Ois tuossa äsken voinut oikeastaan aina pitäis rannasta vaan ajella. Mutta mä tuun selkeästi kesäkohde. Miksi tää 2026 kesäkohteeksi tämä tullaan käymään katsomassa. Suhteellisen isoja näitä. Onko nämä nyt järviä vai lampia sitten, kumpia nämä on? Puusilta luki tossa, ei tää kyllä, no aika on se puuta toi. Siihen kyllä asfaltti laitettu päälle vissiin sitten. Joo. Tää on nyt Loukkajärven tie. Loukko. Onko? Miten tuo fontti jotenkin huono? Meikällä ei mennä oota ja aata erottaa tuosta. Hienoa aluetta. Joo, tultiin tuosta Kuusamon tielle ja siitä ajeltiin nyt tähän näin. Pitkäahon tie on tässä nyt menossa tällä hetkellä. Et ei tuota Kuusamon tietä asfaltilla ajella, niin tässä vieressä menee tällainen ihan kiva soratiepätkä. Toki näissä on aina 50 alueita ja 40 alueita, että näissä ei mitään asuinaluetta, niin ei täällä nyt mitään purjastella voi. Mutta mukavampi tässä on mennä kuin tuolla isolla tiellä. Hienon näköistä paikkaa. Mä kyllä sanoisin, että tää kesällä varmasti tosi hienoa paikkaa. Joo, nyt alkoi heti meni mielenkiintoisemman näköiseksi tämä homma. Pyppy. Loikka Loikkanen tuli siitä. Tästä lähtee tommosia pistoja vähän joka suuntaan, mutta me mennään suoraan. Kyllä tykkään siitä, kun tulee uusia reittejä, että mistä ei ole ennen ajanut, niin mukavaa aina löytää jotain uutta. Hevosen torttu oli siinä, ei kannata siihen ajaa pyörällä. Hyvin menne. No niin, tämä oli sitä kohtaa, mistä olikin puhetta, että saattaa olla suota. Katsotaan nyt miten pitkälle päästään vai päästäänkö mihinkin. Pehmeän näköiseksi vähän meinaa mennä, mutta ei se haittaa vielä. Vielä ei ole ollut ylipahoja kohtia. Joo, kyllä tuli heti ihan erilaiset lämmöt tässä, kun tuli tämmöstä vähän vaikeampaa maastoa. Jaha, kuinkaan pehmeä tuo mahtaa olla? Ei kai se.
Ei ollut pehmeä onneksi. Oh. Silta on mennyt poikki. Mennäänkö suoraan? Mahtaa olla sen verran syvää, että... Aha, siinä tehtiin pieni tarkistus tuohon. Ja piti tuo silta olla tässä, mutta ei pääsekään, kun silta on lähtenyt kävelemään. Ja tässä oli tommonen metrin verran reilu vettä tossa noin. Niin ei lähdetä ottaa riskiä nyt, että oltais siinä sitten jumpissa. Niin on mukavampi mennä kuitenkin semmoista reittiä, missä ei tarvitse siltaa ylittää. Jaahas. Oho. Jaahas, ja ei muuta kuin takaisin päästiin tähän linjaan alle, että päästäis täältä nyt jostain pois, niin se olisi ihan hyvä. Oho, väärä nappi. Voi vitsinäinen. Tästähän nyt saattoi tulla sitten kuitenkin tämmönen pieni... Katsotaan nyt miten tässä käy. Päästäänkö me täältäkään vai? Varo Tuomo! Onko hei? On! Onko se puu? Hei älä mene! Älä! Pinnojen välissä on kamaa. No just että rikkenee hetki, mä panin tuossa viestin kotiin, mä oon polkunut tuossa kotona päästä sauna päästä. Se on varmaan 4 tuntia. Voidaan me vetää taaksepäin vielä lisääkin, sieltä menee se isompi tie. Missä se on kiinni siellä takana? Mitäs tosta saa vähän nostettua? Jos saat vähän nostettua sitä keulaa, niin se varmaan saa. On. Oi perse! Ei vittu! Ei! Ei vittu! Hei! Tuomo! Otetaanko pakki ja mennään takaisinpäin? No niin. Ja kevyyttä. Meillä oli vielä pahempi olisi. Okei. Joo, tuu tästä justiinsa. Leikkasit sen perään sinne nyt. Ois muuten mennyt hyvin. Mä voin, vedä sä tästä keulasta. Molemmat siitä niin. Joo, mä pistän hanskan käteen niin satu. Tännepäin meni paremmin, harjoitus tekee mestari. Joo. Mutta samanlainen kyllä istahti tuossa. Niin on, mutta kun sä tuossa, se keulahan tuli tuota vihreätä. Ja sitten tuo perä leikkasi tuosta. Saadaan vauhtia jotenkin. No niin, muistikortti täynnä.
pyörät on kuitenkin suosta pois. Miten se reissu meni? Oliko se hyvä? Erittäin hyvää. Rento reitti oli. Rento reitti ja pieni reittimestari erikoinen niin sanotusti loppu. Perinteinen. Kyllä. Ei mitään, katsellaan seuraavilla videoilla. Kun ODV-seker pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä.